Hei, opiskelen sosionomiksi ja teen hyvinvointitehtävää. Tässä lyhyessä, vajaan vartin harjoitteessa ohjaan tutustumaan itsemme eri osiin. Ihan ekana kehotan ottamaan esille kynän ja paperia. Jos sinulla on kynä ja paperi, loistavaa. Jos ei, niin ilmankin pärjää. Niiden tarkoitus on vain auttaa, ettei tarvitse pitää mielessä asioita. Voit laittaa ne kuitenkin toistaiseksi sivuun ja kerron, kun niitä tarvitaan. Ja sitten aloitetaan. Ota mukava asento ja käännä katseesi sisäänpäin. Jos sana meditaatio tuntuu hyvältä, niin voit meditoida. Asento on vapaa. Voit olla missä tahansa asennossa, joka tuntuu sinusta hyvältä. Sulje silmät, tai voit halutessasi pitää ne auki pehmeästi alaspäin katsoen. Mikä ikinä auttaa sinua parhaiten kontaktiin oman kehosi kanssa, yhteyteen sisäisen maailmasi kanssa. Jatka luonnollista hengitysrytmiäsi ja kiinnitä huomio siihen. Kuuntele ja tunne, kun hengität sisään ja ulos. Sinun ei tarvitse muuttaa hengitystäsi, vaan anna sen tapahtua sitä lempeästi seuraten. Sisään ja ulos. Kiinnitä huomio sisäiseen maailmaasi, siihen mitä kehossasi, sisälläsi tapahtuu. Sisäinen maailma voi tuntua myös kehosi ulkopuolella. Huomaa kehossasi tuntuvia tuntemuksia. Kiinnitä huomio, jos jokin tuntemus nousee esiin. Ja keskity siihen tuntemukseen. Onko sinulla kireyttä rintakehässä, olkapäissä? Tuntuuko päässä painetta? Onko vatsassasi solmu? Tuntuuko jalassa tai selässä jotain? Kiinnitä huomio yksittäiseen tuntemukseen. Kun huomiosi on tuntemuksessa, kuuntele, onko siinä aistittavissa jotain tunnetta, surua, pettymystä, vihaa, ahdistusta. Tunnetko tiettyä tunnetta vai eikö tunnu miltään? Sekin on hyvä havainto. Tervehdi osaa, josta tuntemus ja tunteet välittyvät. Sano, hei, huomaan sinut. Kuulostele, tunnistatko osan? Onko se ylikiltti osa sinua? Onko se sisäinen kriitikkosi? Vai kiukkupää? Tai tunnollinen? Tai tissuttelija? Hienoa, jos tunnistat osan. Jos et tunnista, niin sekin on oikein hyvä. Riittää, että huomaat, että tässä kohtaa kehoa on tämä tuntemus ja siihen liittyy tällainen tunne. Tarkoitus on vain huomata tämä osa itsessäsi ja sanoa lempeästi, hei, minä huomaan sinut. Kun sinulla on tuntemus tästä tietystä osasta itsessäsi, avaa silmäsi ja ota paperi ja kynä esille. Jos sinulla on tuntemus vatsassasi, voit kirjoittaa tuntemus vatsassa. Jos tiedät, mikä tunne siihen liittyy, voit kirjoittaa
pelkoa vatsassa. Jos tunnistat, mikä osa sinusta liittyy tuntemukseen, voit kirjoittaa vaikka perfektionisti. Kirjoita niin kuin sinusta tuntuu oikealta ja anna tämän osan tuntea, että huomaat sen. Näen sinut. Kun kirjoitat sen paperille, anna tuntua, että tiedät, että tämä osa on osa sinua. Hengitä uudestaan sisään ja palaa takaisin sisäiseen maailmaasi. Huomaa, mitä muita tuntemuksia kehossasi on. Onko toisessa osassa kehoa tuntemus, tai tunne, tai ajatus? Keskity siihen ja mitä huomaat siihen liittyen. Mitä tuntemuksia sinulla on tässä tietyssä kohdassa kehoa? Mitä tunteita siinä tuntuu? Sano vaikka, hei, olen jättänyt sinut hartioissa olevan kireyden huomiotta. Nyt tunnen sinut. Tiedän, että olet siinä. Tuntuuko tämä sinussa oleva osa tutulta? Vai onko tämä sinulle uusi osa sinua, jota et ollut aiemmin huomannut? Voit kirjoittaa tästä osasta oppimasi asiat paperille. Palaa uudestaan sisään. Huomaa hengityksesi. Kuuntele kehoasi. Nouseeko muita tuntemuksia esille? Mitä kohtaat? Keskity siihen kohtaan kehoasi, jossa koet tuntemuksia, tunteita ja toivota se tervetulleeksi. Huomioi se ja sano, hei, huomaan sinut. Tunnen, miten olet osa minua. Kiinnitä huomiota tuntemuksiin ja tunteisiin, miltä ne tuntuvat tässä kohtaa kehoasi. Opi tuntemaan tätä osaa hetken rauhassa. Huomio tässä osassa sinua. Avaa silmäsi ja kirjoita, missä tuntemus on. Mitä se tuntee? Onko sillä nimi? Sukelletaan vielä kerran takaisin hengitystä kuunnellen. Anna kehon liikkua, jos se tuntuu hyvältä. Mitä sisälläsi on? Mikä tuntemus herättää huomiosi? Mikä osa sinua kaipaa huomiotasi? Mitkä tuntemukset, tunteet, ajatukset? Missä kohtaa kehoasi on erityisen vahva tuntemus, joka haluaa tulla huomatuksi? Näe se, tunnista se, tunne se. Sano sille, minä huomaan ja näen sinut. Kun sinulla on käsitys tästä osasta, tuntemuksista, tunteista tai mitä olet huomannut siitä, kirjoita ne ylös. Jos tänään huomaat lisää tuntemuksia, jatka kierrostasi ja kirjoita ne ylös. Kuuntele kehoasi ja katso, voitko tuoda myötätuntoa näille osille. Mitä tunnet näitä osiasi kohtaan?
kohtaan? Voitko jakaa niille kiitollisuutta? Olla myötätuntoisen utelias niitä kohtaan? Voitko välittää niille hivenen rakkautta? Että huomaisit ne vaikka vain hetkeksi. Hengitä rauhallisesti syvään, kuin antaen eri osillesi tilaa, huomioiden ne. Anna vähän lisää huomiota sille, mitä kehossasi tapahtuu. Tänään, tässä, juuri nyt. Palaat takaisin huoneeseen. Huomaa asentosi ja liikuta kehoasi, jos tarpeen. Aseta kätesi kohtaamiesi kehollisten tuntemusten päälle, jos siltä tuntuu. Viestien, tunnen sinut, näen sinut. Tee niin kuin sinusta tuntuu hyvältä. Tässä ei ole oikeaa tai väärää tapaa. Tarkoitus on vain päästä yhteyteen ja tuntea, mitä sinussa tapahtuu. Palaat takaisin tähän päivään, tähän tilaan. Tätä harjoitusta voit käyttää milloin vaan, kun haluat kasvattaa kosketuspintaa omaan itseesi. Tarkoitus ei ole yrittää muuttaa mitään, vaan huomata kiireen ja tottumuksen alle piiloon jääneitä osia itsestäsi. Tämän harjoitteen tavoitteena oli kartoittaa tuntemuksiasi, tunteitasi ja ajatuksiasi. Tämän avulla voit tehdä pikaisen kehontilan kartoituksen, tai se voi olla syvällisempi kohtaaminen sisäisten osiesi kanssa. Harjoite pohjautuu IFS, Internal Family Systems, ajatteluun, suomeksi sisäisen perheen terapia. Olen tutustunut IFS:ään viime keväänä traumaorientoitu lähestymistapa sosiaali- ja terveysalalla opintojaksolla. Tavoitteenani on tehdä tarkempi esittely aiheeseen. Tämä harjoite oli kevyt kosketus siihen, miten omaa hyvinvointia voi parantaa IFS:n avulla. IFS on siitä harvinainen terapiamuoto, että sitä voit tehdä itse tai terapeutin johdolla. Videon alla on linkkejä aiheeseen. Englanniksi löytyy psykologin esittämä johdanto IFS:ään ja Heidi Lindemannin kehittämä meditaatio, johon tämä harjoite perustuu. Mukana on myös pari linkkiä suomenkielisiin materiaaleihin. Kiitos kun kuuntelit ja anna ihmeessä palautetta, jos siltä tuntuu.